Kiitos nyt Herran kaikki valtiaan. Kiitos nyt Jumalan ja Karitsan. Kiittäkää kaikki, Jumala on hyvä. Hän auttaa meitä aina. Hän tuopi meille kesän. Hän virvoittaa ja lohduttaa hengellään. Rauhaa Herralta, Jeesukselta, Kristukselta, Jesualta, Jesua Messiaalta. Tänne on tullut kesää, mä niin nautin täällä luonnossa. Täällä on lehti puussa ja se on mulle vuoden paras päivä, kun mä huomaan, että lehti on puussa. Mä huomasin tän jo varmaan viime viikolla, mutta nyt on ihan kunnolla tullut lehteä. Mä oon tosiaan nykyään sitten nyt lestadiolainen. Mä ensin olin kauhuissaan siitä, että jos kaikki muut on epäuskoisia, niin ei se voi pitää paikkaansa. Mutta oli sanankohta, että Jumala tuomitsee ulkopuoliset, että jossain seurakunnassa oleva niin ei voi tuomita seurakunnan ulkopuolelle Paavalin kirjeissä. Voi että toi on mahtavan näköistä. Niin ei voi tuomita seurakunnan ulkopuolelle. Ja suorilla sanoilla kukaan lestadiolainen ei mua tuominut epäuskoiseksi, vaan sillä tavalla tuomitsi, että sanoi, että saan uskoa epäuskonkin anteeksi. Niin mun velikin sitten toinen sanoi, että mä saan uskoa epäuskon anteeksi. Ja mä en halunnut uskoa, koska mä pidin itseään uskovaisena. Niin sitten mun veli sanoi, että mä saan uskoa epäuskon anteeksi. Niin hän selitti, että se epäusko on sitä, että ei tekee niinku syntiä, eikä vailla Herran tahdon mukaisesti sitä uskovaisen elämän tietä, joka on kerran vievä taivaaseen, että kilvoittelee sillä synnittömällä tiellä, että mulla on yksi synti, mihin mä oon aina langennut uudestaan. Ja mä oon joutunut sitten kysymään anteeksiantoa siihen syntiin. Ja mä oon saanut Herran rauhan, kun mä oon saanut uskoa ne synnit anteeksi Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Niin se antaa mulle voimaa, kun saatana tietää mikä on mun heikko kohta, että jokaisella ihmisellä on joku heikko kohta. Niin mulla se on päihteiden käyttö. Niin mä voin sanoa se ihan suoraan. Niin mä aina lankean yhteen tiettyyn päihteeseen, mutta mä haluan sitä eroon. Mä oon ajatellut, että mä tarvin sitä, että mä tuun iloiseksi. Mutta se ilo ei ole pysyväistä iloa, vaan se ilo on minussa koko ajan, mutta mulla pitää saada iloa Herrassa. Ja mä saan iloa näistä videoissa esimerkiksi. Niin mä yritän olla ilman sitä päihdettä, mikä yrittää viekotella mua. Se on kulkenut mun mukana monta vuotta. Ja
en ole vieläkään päässyt eroon siitä. Ja mä kokeilen olla raivoraitis, että mä en käytä yhtään mitään päihteitä. Että mä olisin ihan täynnä vaan pyhää henkeä. Mä kokeilen sillä tavalla. Kun menen tästä sisälle, niin mä teen videon. Mä luen taas sanaa. Mulla jää se sanan lukeminen aina välillä pois, että mä en saa voimaa lukea sitä sanaa, mutta nyt kun no mä joutuin taas syntiin. Ja mä taas jouduin pyytämään anteeksi syntejä ja nyt mä pystyn alkaa tekemään videoa, kun mulla on synnit anteeksi. Että mulla on semmoinen vapaa tunto. Ja tuntuu ihan mahtavalta. Tämmöisen olotilan mä haluan säilyttää. Ja ei mikään päihde saa mua paremmin tähän olotilaan muu kuin se, että mulla on synnit anteeksi, mulla on puhdas omatunto, niin se tuo semmoisen riemumielen. Ei edes iloa, vaan riemumielen. Mä kaikille suosittelen sitä, että katukaa syntejänne jollekin toiselle uskovaiselle. Jos se on yksikin synti, niin se painaa tunnolla, niin se on inhottava painolasti. Ei semmoista tarvitse kantaa, vaan tälläkin hetkellä sinäkin saat uskoa kaikki synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja vaikka liittyä lestadiolaiseksi, jos haluat. Jos sulla on semmoinen kutsumus, että sä etsit seurakuntaa, niin kuin minä olen etsinyt seurakuntaa, niin se on ollut niin lähellä, että se on se vanha seurakunta, missä mä oon ollut. Niin mä haluan uskoa, että se on se Jumalan lasten joukkoa. Että niitä lamastarhoja voi olla monta, mutta ainakin lestadiolaiset on uskovaisia. Että sen mä tiedän. Koska he koko ajan haluaa kilvoitella siinä synnin poispanijoina. Että mä tunnistan se hengestä. Se henki on semmonen rauhan henki ja semmonen pyhä. Että siinä on pyhyyttä siinä lestadiolaisuudessa. Niin suosittelen jokaista tutustumaan lestadiolaisten tämmöiseen rauhanyhdistykseen, käymään rauhanyhdistyksellä tällaisissa seuroissa, jossa tapaa toisia tämmöisiä matkaystäviä ja sitten voi pyytää siellä syntejä anteeksi joltakin ihan keneltä vaan. Jos on joku synti, niin voi ottaa vaikka semmoisen, kuka on puhujana, niin semmoista tarttua hihasta ja sanoa, että sä haluat katua jotain syntiä. Ja sä voit katua sitä syntiä tälle puhujalle tai sitten jollekin toiselle siellä. Niin he varmasti saarnaa sulle synnit anteeksi. Siitä tulee ihana olo. Maailma ei voi tarjota sitä riemua, mitä se oman tunnon puhdistus saa aikaan. Et kun saa uskoa kaikki synnit anteeksi, niin sen jälkeen se olotila, niin se on riemullinen, vapaa kiittämään. Ja meillä pitää olla vapaita. Meidän ei pidä olla murheenlaaksossa, vaan vapaita kiittämään. Ja silloin me pystytään vaan kiittämään, kun meillä on puhdas omatunto. Koska muuten sitä painolastia on ja ei kiitokseen aukea suu. Semmoistakin voi olla. Täällä on inhimillistä joutua syntiin. Ja se on itse kukaisellakin joku synti, jossa on heikoimmillaan. Niin se saatana haluaa viedä mukanaan maailmalliseen elämään sen kautta, mikä on Jumalan sanan vastaista elämää, niin sen heikon kohdan kautta. Ja henkivallat on todellisia. Saatana on todellinen siinä, missä Jumala ja Jeesus Kristus.
Jeesus Kristus on totta ja Jeesus elää. Varmasti on paljon ketkä puhuu Jeesuksesta niin tämmöisiä evankelistoja tai muita saarnaajia, niin me koko ajan, minäkin haluan yhtyä niin ilosanoman tuojiin, että sinun syntisi ovat annettu anteeksi. Että uskon ne anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja sitä evankeliumia viedään ihmiseltä ihmiselle. Ja aina siinä on joku uskovainen ihminen kertomassa sitä evankeliumia. Mutta jotta jokaisella ei tarvitsisi tuntea sitä painetta siitä, että pitää kaikilla uskovaisilla tehdä sitä evankeliumin työtä, niin sitä ei ole pakko tehdä. On siunattu vaikka rauhanyhdistyksellä lestadiolaisten piirissä puhujia. Ne on siunattu tehtävänsä, että he lukee Jumalan sanaa ja puhuu siitä. Ja voi kuunnella sellaista saarnaa, mitä sanotaan saarnoiksi, niin tekemättä itse mitään. Mutta kuitenkin se usko on hyvä pitää esillä omassa elämässä, että ei paa sitä kynttilää vakaalle, vaan antaa se valon loistaa pimeydessä. Ja se kynttilä valaisee koko huoneen. Että se usko on niin kuin lamppu ja Jumala on se valo. Jeesuksesta sanottiin, että Jeesus on niin kuin lamppu ja Jumala on se valo. Rauhaa vielä Herralta Jeesukselta Kristukselta, Jesualta, Jesua Messiaalta ja Jumalalta, Herralta Seebautilta. Käy katsoo nettiseurat.fi, niin sieltä löydät niitä saarnoja. Ihan mielenkiinnostakin käy katsomassa, että minkälaisia puheita he pitävät, kun ne on ihan julkisia puheita, tämmöisiä puheita sanasta aina livenä. Niitä on tänäänkin iltana. Minä aion kuunnella seurat ja sitten lukea sanaa. Niin siitä kyllä viikonloppu hyvin rakentuu. Ja sitten vähän lenkkeillä. Käykää tekin lenkillä. Siunausta ja Herran rauhaa. Heippa!